Kyllähän sen tietää, kun oot koko päivän ollut syömättä ja sit vedät oikein tuhdin lankkupihvin siinä, niin kyllähän se alkaa vatsassa pöhisemään. Ja saatiin syötyä ihan nätisti ja mentiin siihen ulos. Ja mä ajattelin, että mä nyt oikein sivistyneesti erkaannun tästä porukasta. Mä peruuttelin niin kuin sinne taaemmaksi, sinne seinän viereen. Sitten mä laskin semmosen oikein niinku 2-minuuttisen tuulahduksen siinä. Ja mä katsoin, jätkät rupes nauramaan oikein pirusti siinä. Mitä tapahtui? Mä käännyn katsomaan näin. Se ravintola oli 2 kerroksessa ja mä olin peruuttanut ikkunaa kohdalle, joka oli auki. Ja siinä puoli kerrosta alempana oli 2 rouvaa syömässä. Kynttilät lepatti siinä pöydässä. Jätkät nauroi ja huuti, että heijaa Sverige. Meikäläinen hipsi sitten pikkuhiljaa pois sitten.